Jumalan terve. Tervetuloa Helsingin rauhanyhdistyksen pääsiäisseuroihin. Lauletaan seurojen aluksi virsi 94. Virren jälkeen meitä palvelee veljemme Timo Valli. Virsi 94. Jumalan rauha, joka käy yli ihmisymmärryksen, kätkeköön sydämemme ja ajatuksemme Jeesuksessa Kristuksessa. Hiljennymme näiden pääsiäisseurojen aluksi yhteiseen kiitokseen ja rukoukseen. Kaikkivaltias Jumala, rakas taivaallinen Isä, me kiitämme sinua tänään luomisen ihmeistä ja elämän lahjasta. Kiitos, että sinä olet poikasi riemullisella ylösnousemisella kukistanut kuoleman ja avannut meille tien ikuiseen elämään. Auta meitä turvautumaan hänen kärsimisensä, kuolemansa ja ylösnousemuksensa tuomaan pelastukseen. Ylistämme sinua tänä pääsiäispäivänä ja iloitsemme pelastuksen lahjasta. Kiitos siitä, että tänäänkin saamme luottaa sinun mahdollisuuksiisi ja ihmeisiisi
toivottomuuden ja kuoleman keskellä. Anna pääsiäisen valon loistaa seurakunnastasi. Lohduta meitä sanallasi. Vahvista uskoamme ja tue toivoamme. Kutsu vielä armosi osallisuuteen niitä, jotka ovat nääntyneet elämänsä autiomaissa. Johdata meitä kaikkia niin, että saamme olla kerran kiittäjien laumassa luonnosi taivaassa. Me Isä vielä aivan erityisesti pyydämme, että sinä hyvyydelläsi täytät tyhjien sananpalvelijoiden suut. Aamen. Luen puheenjohdannoksi tälle ensimmäiselle pääsiäispäivälle merkityn evankeliumitekstin, joka on Matteuksen evankeliumin 28. luvun alusta ja sen 8 ensimmäistä jaetta, jotka Jeesuksen nimeen kuuluvat. Sapatin päätyttyä viikon ensimmäisen päivän koittaessa tulivat Magdalan Maria ja se toinen Maria katsomaan hautaa. Äkkiä maa alkoi vavahdella ja järistä, sillä Herran enkeli laskeutui taivaasta. Hän tuli haudalle, vieritti kiven pois ja istuutui sille. Hän oli hohtava kuin salama, ja hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi. Vartijat pelästyivät häntä niin, että alkoivat vapista ja kaatuivat maahan kuin kuolleet. Enkeli kääntyi naisten puoleen ja sanoi, älkää te pelätkö, minä tiedän, että te etsitte ristiinnaulittua Jeesusta. Ei hän ole täällä. Hän on noussut kuolleista, niin kuin itse sanoi. Tulkaa katsomaan. Tuossa on paikka, jossa hän makasi. Menkää kiireesti sanomaan hänen opetuslapsilleen. Hän on noussut kuolleista. Hän menee teidän edellänne Galileaan. Siellä te näette hänet. Tämä oli minun sanomani teille. Naiset lähtivät heti haudalta yhtä aikaa peloissaan ja riemuissaan ja riensivät viemään sanaa Jeesuksen opetuslapsille. Aamen. Rakkaat veljet ja sisaret, omalta puolta hyvin köyhinä ja tyhjinä olemme tänne tulleet teitä palvelemaan sillä uskon rukouksella, että Jumala meitä tässä tehtävässä auttaa. Mutta ennen kaikkea, että hän avaisi kuulijoiden sydämet, teidän rakkaiden matkaystävät, jotka olette täällä Helsingin rauhanyhdistyksellä, istutte ensimmäisen pääsiäispäivän sunnuntain seuroissa, kuin ne, jotka kuuntelevat tätä sanaa jossakin paikassa, josta me emme tiedä. Minun tekisi mieli esittää
Tällainen provokatiivinen kysymys teille. Miksi sinä, veli tai sisar, sanankuulija, miksi olet tullut seuroihin tänään? Voi tuntua tyhmältä kysymykseltä, mutta kun luen päivän lehtiä, vaikkapa sitä oman maakunnan maakuntalehteä viime pitkänä perjantaina, tai tämän päivän Helsingin Sanomaa, niin me ymmärrämme, että meidän ajassamme uskonnosta on tullut kulttuuria ja henkilökohtaisesta uskosta on tullut aivan kuin traditio, tapa toimia jollakin tavalla. Onko se, veljet ja sisaret, tänä päivänä meillä, meidän sydämissämme ja näissä seuroissa, onko tämä se, jota me haluamme? Minä olen varma siitä, että te sanotte, että ei se ole. Ja siksi ajattelen, että tämä lukemamme Jumalan sanan paikka, se viekin meitä aivan vääjäämättömästi sellaisten kysymysten äärelle, että tämä ensin esittämäni kysymys ei olekaan sillä tavalla turha, vaan se on sydänten kysymys, haluammeko me uskoa. Kun ajattelemme sitä julkista keskustelua tai arviota, jota aina, kun pääsiäinen lähestyy, niin mitä keskustelua julkisessa sanassa käydään, siellä punnitaan sitä, kuka uskoo Jumalaan, kuka neitsestä syntymiseen ja kuka ei usko. Ja tämän asian vakavuutta mielestäni hyvin kuvaa korintolaiskirjeen kohta, kun oli vähän tällainen samanlainen tilanne ja samanlainen kysymys. Minä luen nyt meille täältä ensimmäisestä korintolaiskirjeen 15. luvusta Paavalin ajatukset tästä kysymyksestä. Mutta ellei Kristusta ole herätetty, silloin meidän julistuksemme on turhaa puhetta, turha myös teidän uskonne. Minusta tämä Paavalin analyysi on viiltävä, se on kohtikäyvä ja omistan sen myös omalle kohdalleni, että jos Jeesus Kristus ei ole Herra, jos hän ei ole noussut ylös, niin tämä minun puheeni on turha, niin myös meidän uskomme. Ja tämä teksti aivan kuin velvoittaa meitä pysähtymään siinä omassa sydämessä, pohtimaan sitä, mikä usko on ja mitä se minulle merkitsee aivan henkilökohtaisesti. Siihen ehkä on, ja ainakin itse ajattelen, ja minua on pysäyttänyt tämä hebrealaiskirjeen 11. luvun ensimmäinen jae, jossa hebrealaiskirjeen kirjoittaja paaluttaa yhdessä jakeessa uskon kaikkein keskeisimmän olemuksen. Te muistatte tämän, minä luen tämän nyt ja sanon tämän nyt uuden käännöksen mukaan, joka on jollakin tavalla vielä pysäyttävämpi, kun siinä sanotaan näin, että usko on sen todellisuutta, jota toivotaan. Se oli ensimmäinen osa. Usko on sen todellisuutta, jota toivotaan. Ja sitten lause jatkuu, että, ja jae jatkuu näin, että se on sen näkemistä, jota ei nähdä. Tuleeko, veljet ja sisaret, tämä sana lähelle meidän sydäntämme? Me voimme kysyä, että
mitä me toivomme. Mitä sinä ja minä tänä päivänä täällä Helsingin rauhanyhdistyksellä, mitä me pidämme tärkeänä, mikä on meidän perimmäinen toiveemme. Liittyykö se siihen, että meillä olisi tällainen hyvä ja hoitava uskonyhteisö, vahva traditio pääsiäisenä, hyviä saattomiehiä, jotka huolehtivat ja että ajalliset asiat olisivat hyvällä tolalla, olisi töitä ja toimeentuloa. Raamattu sanoo näistä ajallisista näin, että, ja oikeastaan aika pysäyttävällä tavalla, että jos nämä olisivat vain meidän pyrkimyksiämme, jos me olisimme uskomassa vain tätä aikaa varten, niin me olisimme maailman surkuteltavimmat ihmiset. Mutta se ei ole näin, vaan me olemme uskomassa taivasta varten, ja siksi ajattelen niin, että ja kun täällä on täällä seuroissa teitä pieniä tyttöjä ja poikia, niin minä uskon, että te kaikkein kirkkaimmin ja selkeimmin tunnistatte ja näette, että Jumalan lapsen elämän päämäärä on kunnian taivas. Olen itse tämän kysymyksen kanssa joutunut tänä pääsiäisenä hiljaiseksi 10-vuotiaan tyttäreni edessä, kun hän alkoi kysellä, että isä, mikä se sellainen välitila on? Mikä on välitila? Ja siitä tämä meidän keskustelumme sitten sukeutui tähän ajalliseen elämään ja siihen, miten se kerran päättyy. Ja miten me odotamme ylösnousemuksen ihanaa aamua. Ja milloin kerran tulee sellainen päivä, jolloin kaikki maailman ihmiset ovat kootut Jumalan kasvojen eteen. Ja tämä toivo, joka meillä on, että me kerran pääsemme taivaaseen, niin se uskon syvin olemus on sitä, että me tänään täällä Helsingin rauhanyhdistyksellä pidämme totena sitä asiaa, että me näin uskoin kerran pääsemme taivaaseen. Sitten tämä toinen osa siitä hebrealaiskirjeen määritelmästä, joka lähti siitä, että usko on sen näkemistä, jota ei nähdä. Vaikea asia käsittää, kun lause sinänsä jo pitää tällaisen paradoksin, eli tällaisen järjen näennäisen ristiriidan sisällään, että usko on sen näkemistä, jota ei nähdä. Miten sellaista voi nähdä, jota ei voi nähdä? Tämän pääsiäisen sanomalehdet ovat täynnä sellaisia kirjoituksia, missä tämä näkymätön ei ole näkyvissä. Epäillään Jeesuksen historiallista olemustakin, saatika sitten sitä, että hän olisi kuollut ja noussut ylös meidän syntiemme vuoksi. Ja nyt ajattelen niin, että tämä esittämäni ensimmäinen kysymys, miksi me olemme tulleet tänne seuroihin tänä päivänä, lähtee siitä, että eikö veljet ja sisaret ole niin, että me pidämme totena sitä, että Jumala kerran korjaa meidät täältä kotiin. Ja toinen on se, että me näemme Jumalan antaman ja avaaman uskon silmin sellaisia asioita, joita tämä maailma ei voi nähdä. Me emme voi syyllistää, emmekä soimata. Emme katsoa aivan kuin ylhäältä päin sellaista ihmistä, joka ei ymmärrä Jumalan valtakunnan salaisuutta.
vaan meidän tehtävämme on rukoilla, että Jumala avaisi tämänkin tyyppiselle ja kaltaiselle ihmiselle, joka ei ole näkemässä uskon asioita, ei ole näkemässä pääsiäisen tärkeyttä. Kyllä se oli aika kovaa luettavaa, kun pitkä perjantain maakuntalehdestä koottuja haastateltuja luki kysymykseen, mitä pääsiäinen sinulle merkitsee. Moni vastaus alkoi, ei yhtään mitään. Tällaisen maailman keskellä, veljet ja sisaret, me elämme. Ja Jumala antakoon meille, teille, myös teille tytöille ja pojille, sellaista kirkasta näköalaa, jota tiedän, että teillä monilla on. Puhukaa lapset siellä kotona äidille ja isälle siitä, miltä teistä tuntuu ja mitä te näette. Minä olen tästä varmasti täällä ehkä Helsingin rauhanyhdistykselläkin puhunut, mutta en lakkaa ihmettelemästä sitä tilannetta, mitenkä kirkas voi olla lapsen näkemys. Miten luottavainen kuva lapsella on Jumalan ihmeistä ja tästä uskomisen kysymyksistä. Olimme siellä kotipiirissä joitakin vuosia sitten virittäneet yön pimeänä hetkenä kaukoputken ja suunnanneet sen sellaista taivaankappaletta kohti, joka näyttäytyy erittäin harvoin meidän maanpiirissämme. Siinä meidän perheemme seurueessa oli pieni 4-vuotias Luukas poika, nyt jo vanhempi, ja hän kysyi, että isä, saako hänkin katsoa sitä kaukoputkea? Ja minä kyllä vähän epäilin, että kun itsellenikin tuotti vaikeuksia saada tämä kohde siihen etsimeen ja nähdä sitä kappaletta, niin kuitenkin sanoin, että kyllä sinä voit katsoa. Ja tämä pieni 4-vuotias Luukas poika sitten katsoi pitkään hyvin keskittyneesti. Ja sitten hän nousi siitä kaukoputkelta ja sanoi, että isä, siinä on ovikin ja Jeesus tulee sieltä. Tämä pieni lapsi aivan kuin uskon avatuin silmin tavoitti heti Jumalan mittaamattomasta luonnon ihmeestä sen, että kerran Jeesus tulee tänne maan päälle kunniassa. No mistä tämän pienen pojan käsitys oli tullut? Siitä, että hän oli pyhäkoulussa ja päiväkerhossa kuullut, miten opettajat olivat siitä puhuneet. Ja siksi aivan kuin rohkaisun sanan sanon sinulle, Sionin nuorisotyössä oleva veljeni ja sisareni. Ei se ole yhdentekevää, mitä me puhumme 4-vuotiaille. Siellä on hyvin herkkä maaperä ottamaan vastaan sen sanan, jonka Jumala on luvannut siunata. Nyt tämä varsinainen lukemamme teksti, se avautuu meille sellaisena, jossa on läsnä ahdistusta, monia kysymyksiä,
mutta joka kääntyy tämän tekstin aikana valtavaksi riemuksi. Ja jos teemme sellaisen nopean leikkauksen siitä, mitä oli tapahtunut. Te olette varmasti täällä Helsingissäkin hiljentyneet hiljaisen viikon ahtisaarnoja kuunnellen muistamaan sitä, mitä oli tapahtunut edellä. Ja jos vielä vähän taaempaa lähdemme, niin oikeastaan nämä pääsiäisen tapahtumavyöry saa liikkeelle panevan sysäyksen eräältä toiselta haudalta, nimittäin Lasaruksen haudalta. Lasaruksen herättäminen kuolleista oli viimeinen niitti juutalaisten ylimmäisten vihassa, joka kohdistui Herraan Jeesukseen Kristukseen. Se, että hän huusi, että Lasarus tulee ulos, ei ollut vielä mitään, mutta kun sitten he joutuvat omiin silmin näkemään, että Lasarus tuli ulos, niin tämän jälkeen nopeasti syntyi päätös suuren neuvoston jäsenten keskuudessa, että tämä mies on saatava pois päiviltä. Te muistatte, miten Jeesus ratsasti Jerusalemiin ja miten siellä viimeisillä tunneilla järjestettiin yläsalissa ehtoollinen, pestiin jalkoja, pidettiin jäähyväispuheet, lähdettiin Kidronin puron toiselle puolelle, rukoiltiin, väsyttiin ja rukoiltiin. Ja sitten tapahtui ne kovat tapahtumat, kun Jeesus, joka oli julkisesti toiminut kaikessa rauhassa Jerusalemin temppelissä, puhunut päivällä, niin häntä sitten yöllä seipäin, miekoin ja köysin tultiin ottamaan kiinni. Mielissämme on myös viime viikolta se, mitenkä kahdessa eri oikeusasteessa oli syyttäjä ja syytetyt. Miten oikeusasteiden välillä rikosnimike muuttui Jumalan pilkasta kuninkaan uhmamieheksi ja kapinalliseksi. Muistamme, miten Pilatus lepsuna hallintomiehenä ei uskaltanut seistä virkansa mukaisessa asemassa, vaikka totesi itse, että hän ei löydä tästä mitään syytä. Hän pesi kätensä ja antoi julkisen mielipiteen rullata tämän oman lausumansa yli. Ja sitten tapahtui ne asiat, jotka tapahtuivat näiden tuomiopäätösten jälkeen, ja oli synkkä Golgatan kuolema, jossa läheiset, kuka lähempää, kuka kauempaa, katselivat Jeesuksen kärsimystä ja kuolemaa. Ja kun tämä oli ollut ohi, niin tuli kaksi suuren neuvoston jäsentä, jotka olivat yrittäneet olla salaa Jeesuksen opetuslapsia. Joosef arimatialainen antoi hautansa ja sillä tavalla Jeesus pääsi kunnialliseen paikkaan, ja jolla paikalla hän on myös pyhittänyt meidän leposijaksemme haudan. Tässä tekstissä kaksi Mariaa.
ovat menossa haudalle katsomaan, mitä sinne kuuluu. Toinen Maria on tarkasti identifioitu. Hänestä ei ole epäselvää. Magdalan Maria oli Maria, joka oli Magdalasta kotoisin. Ja sitten Matteus tyytyy vain sanomaan näin, että ja se toinen Maria. No me tiedämme Raamatusta ainakin Aapeli Saarisalon lähteitä seuraten, että Raamatussa on kerrottu kuudesta Mariasta, Jeesuksen äidistä, sitten tästä Magdalan Mariasta ja Betanian Mariasta ja Maria Kleoppaan vaimosta, josta todennäköisimmin tästä nyt on kysymys. Ja sen lisäksi oli vielä ja on maininta siitä, että Johannes Markuksen äiti, joka oli hyvin varakas jerusalemilainen uskon sisaremme, joka omisti muun muassa sen kiinteistön, jossa tämä ensimmäinen ehtoollinen asetettiin. Eli se yläsali, jossa ehtoollinen vietettiin, oli tämän Marian kodissa. Sitten Raamattu puhuu vielä eräästä Roomassa asuvasta uskovaisesta kristitystä nimeltä Maria. Ajattelen niin, että ei meillä ole meidän uskomen kannalta merkitystä sillä, että pystymmekö me nyt juuri sen oikean Marian täältä löytämään. Me tiedämme, että Raamatun tutkijat tästä ovat osittain eri mieltä ja kuitenkin eri evankelistoissa me näemme sen, että sekä Kleoppaan vaimo Maria että Jeesuksen äiti olivat olleet myös siellä haudalla. Nämä kaksi Jeesukselle rakasta sisarta yllättyvät siitä, että kun he tulevat tänne puutarhahaudalle, niin he tuntevat, miten maa vavahtelee ja järisee. Ja minä luulen, että täällä on teitä, jotka olette ihan fyysisesti kokeneet tämän tilanteen ja tiedätte, miltä tuntuu olla paikalla, kun maa järisee. Minäkin olen sen kokenut kerran yllätyksekseni tokiolaisessa hotellissa 27 kerroksen kohdalla. Voisimme sanoa, että maalaispoikana isossa kylässä tietämättä mitään maanjäristyksestä ja miten pitää menetellä. Niin kuin siinä Tokion edustalla oli 6,3 Richterin asteikolla mitattu maanjäristys, niin kyllä siinä kävi mielessä, että miten tästä selvitään eteenpäin. Mitään kummallista ei tapahtunut, mutta kyllä se sellaisen säväytyksen sai aikaan, että tämäkin Raamatun kohta, että kun maa alkoi vavahdella, tuntuu vähän erilaiselta lukea. Nämä sisaret näkivät, että sinne laskeutui Herran enkeli taivaasta ja tämä enkeli vieritti kiven pois ja istuutui sen päälle. Tässä annettiin kaunis kuvaus siitä, kun täällä sanottiin näin, että hän oli hohtava kuin salama ja hänen vaatteensa olivat valkeat kuin lumi. Vieläkin Jumalalla on varaa muistuttaa meitä siitä, että meillä itse kullakin on olemassa varjelusenkeli.
Te pienet tytöt ja pojat varmaan ehkä kaikkein kirkkaimmin osaatte ymmärtää ja käsittää, miten sellainen enkeli on teidän lähellänne, ja se on Jumalan lähettämä. Minä palaan nyt keskusteluun tyttäreni Linnea Säde Auroron kanssa tällä viikolla. Hän oli tämän asian tapahtuessa vasta 5-vuotias, kun vaimoni äiti otettiin äkkiä pois. Ja tämä pieni lapsi oli sitten vaimoni kyydissä takapenkillä, kun he olivat viemässä mummua Satakunnan keskussairaalasta Ulvilan kirkon kellotapuliin odottamaan hautajaispäivää. Ajattelen niin, että tämäkin asia liittyy tähän tekstiin, nimittäin nämä sisaret, jotka olivat siellä haudalla, hekin olivat kokeneet suuren menetyksen. Vaimoni kertoi, että tämä 5-vuotias Linnea tyttö kirkkaalla äänellä siellä heidän ajaessaan ruumisauton perässä sanoi, että äiti, tämä on sellainen menetyskuljetus. Ja sitten hän kotona jatkoi tätä surutyötään, piirteli kauniita kuvia, jossa hän sitten meille kertoi, että missä on mummun enkeli ja miten se lentää taivaaseen. Teilläkin lapset, teillä on kaikilla oma suojelusenkeli, niin kuin meillä aikuisillakin on, kun me vain lapsenmielisesti jaksamme sen uskoa ja ymmärtää. Tämä enkeli, joka oli tullut vapauttamaan ja työntämään suuren kiven pois Jeesuksen haudalta, hän pyytää näitä silminnäkijöitä nyt paikalle. Ja sitä ennen oli kuitenkin vielä yksi merkittävä asia. Nimittäin tämän pääsiäisen sanoman valheviestin kannalta on hyvä huomata se, että siellä haudalla olleet vartijat, me ymmärrämme sen muualta Raamatusta luettuna, että nämä sotamiehet, jotka olivat paikalla, niin ne olivat Kesarean kaupungista, mistä tiedämme tämän asian, että olivat sieltä, on se, että Kesarea oli Pilatuksen varsinainen virkapaikka, ja hän oli Jerusalemissa vain tämän pääsiäisjuhlan ajan, joskin hänellä oli sellainen maallinen pyrkimys, että hän yritti kerran siirtää koko tätä kohorttia, tätä varuskuntaa Jerusalemiin, mutta juutalaiset suuttuivat. Raamattu siitä kertoo, että ne suuttuivat niin paljon, että Pilatus ei uskaltanut toimia siellä juutalaisten pelvon tähden. Eli näin nämä sotamiehet, joiden esimiehenä oli yksi sadanpään miehistä, ja jollakin tavalla, kun tutkii Korneliuksen elämää ja sitä, miten hän sai omassa kodissaan parannuksen armon, ei voi välttyä siltä ajatukselta, että se oli juuri se sadanpään mies, joka Jeesuksen haudalla tai Jeesuksen kuollessa ristillä sanoi, että
totisesti tämä oli Jumalan poika. Nämä sotamiehet menettivät tajuntansa, kaatuivat kuin kuolleena maahan ja tätä sitten myöhemmin lähetettynä valheviestinä käytettiin varmasti hyödyksi, että näin oli tapahtunut. Ja tässä sanotaan näin, että tulkaa katsomaan, tuossa on paikka, jossa hän makasi. Se oli varmasti hyvin erikoinen näky. Raamatussa kerrotaan siitä, että kun Joosef arimatialainen Nikodemuksen kanssa suorittivat tämän hautauksen, niin heillä oli käytössään 100 naulaa, yrttejä ja aloetta, joka tarkoittaa sitä, että pelkästään Jeesuksen käärinliinat painoivat yli 30 kiloa. Nämä olivat siellä muuttumattomana, mutta Jeesus ei ollut paikalla. Ja tämä enkeli sanoi heille, menkää kiireesti sanomaan hänen opetuslapsilleen, hän on noussut kuolleista, hän menee teidän edellänne Galileaan, siellä te näette hänet. Tämä oli minun sanomani teille. En tiedä, voiko tätä enää selkeämmin sanoa, mutta monella tavalla tämä viesti on ymmärretty. Monella tavalla tämä viesti on mitätöity. Mutta jos me nyt palaamme siihen alkuperäiseen kysymykseemme, että miksi me olemme tänään täällä Helsingin rauhanyhdistyksellä, niin mä ajattelin siitä, että me olemme täällä siksi, että me olemme todistamassa sitä, että me uskomme sen, mitä meille on sanottu, ja me elämme tästä uskosta ja ajattelemme ja ymmärrämme niin, että Herra Jeesus on kuollut juuri minun syntieni vuoksi ja että hänen sovintotyössään on meidän lunastuksemme ja tätä lunastusta ja sen omistamista me olemme tänään tulleet aivan kuin juhlimaan, mutta myös omistamaan omalle kohdallemme. Jos me ajattelemme tätä meidän omaa osaamme ja sitä, miten me olemme tänäkin pääsiäisenä näiden tapahtumien alla joutuneet syvästi myöntämään sen, jonka Raamattukin meille todistaa, että ei ole yhtään hyvää, ei yhden yhtäkään, vaan kaikki olemme pois poikenneet ja tyyni kelvottomiksi tulleet, niin Jumalan kasvojen edessä me emme kelpaa omien töidemme tai omien ansioittemme vuoksi, vaan siksi, että Jeesus nousi ylös kuolleista ja on meille tällä tavalla valmistanut tämän pelastuksen. Näille naisille tuli kiire. Täällä sanottiin, että naiset lähtivät heti haudalta yhtä aikaa peloissaan ja riemuissaan ja riensivät viemään sanaa Jeesuksen opetuslapsille. Näin tämä sana, veljet ja sisaret, on kiirinyt. Ja nyt se on täällä Helsingin rauhanyhdistyksellä. Se on ollut täällä ennenkin. Sinä olet sen omistanut ja olet iloinnut. Ja ajattelen niin, että meillä veljet ja sisaret on edelleen syytä iloon, että Jumala on meitä kutsunut tämän evankeliumin osallisuuteen. Ja sitten ajattelen sinua, tuntematon,
tuntemattomassa paikassa oleva sanankuulija, joka internetin välityksellä kenties olet lainannut korviasi Helsingin pääsiäisseuroille. Jos tunnet ja näet, että sinulta puuttuu sydämestä Jumalan armo, niin se on omistettavissa, ja se on omistettavissa sillä tavalla, että Jumala on jättänyt tämän armoevankeliuminsa tänne maan päälle Jumalan valtakunnan lapsille julistettavaksi ja uskottavaksi, ja sen tähden kaikilla, myös sinulla, on lupa uskoa synnit Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä anteeksi. Ja vielä rohkaisen teitä täällä Helsingin rauhanyhdistyksellä olevia, aivan erityisesti teitä pieniä tyttöjä ja poikia, joille varmasti tämä neitseestä syntyminen, kuolleesta ylös nouseminen ja monet Jeesuksen ihmeet ovat paljon helpompia käsittää kuin meille aikuisille, jotka yritämme järkemme valossa rakentaa sellaista yhtälöä tai selitysmallia, jolla tämä tulisi jollakin tavalla hyväksyttäväksi. Mutta tässä, veljet ja sisaret, on se uskon salaisuus. Se on sen näkemistä, jota ei nähdä, ja sen totena pitämistä, jota me toivomme. Jäämme, rakkaat matkaystävät, uskomaan synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Jeesuksen nimessä ja veressä on lupa uskoa synnit ja matkaviat anteeksi. Rauhaa vapauteen ja iloon saakka. Minäkin kysyn hyvin arkana ja epäilevänä. Saanko minäkin uskoa omat synnit anteeksi? Näin haluan uskoa, ja jäämme Jumalan ja hänen armonsa sanan siunattuun haltuun Jeesuksen nimeen. Aamen. Laulamme nyt virren 105. Virren aikana kannetaan kolehti Jumalan valtakunnan työn hyväksi. Virren jälkeen meitä palvelee veljemme Pekka Vuonokari. Virsi 105.
ja Pyhän Hengen nimeen. Jatkaessamme seuroja luen tutkistelun aiheeksi Jeesuksen nimeen toisen Mooseksen kirjan 12. luvusta. Ja Mooses kutsui kaikki Israelin vanhimmat ja sanoi heille: menkäät ja ottakaat teillenne lampaita kukin perhekuntansa jälkeen ja teurastakaat pääsiäiseksi. Ja ottakaat side isoppia ja kastakaat vereen, joka on maljassa, ja sivukaat sillä oven päällinen ja molemmat pihtipielet. Ja ei yksikään ihminen pidä menemän ulos huoneensa ovesta huomeniseen asti. Sillä Herra tahtoo käydä ohitse lyömään egyptiläisiä, ja koska hän saa nähdä veren oven päällisessä ja molemmissa pihtipielissä, menee Herra sen oven ohitse ja ei salli hukuttajan tulla teidän huoneisiinne rankaisemaan. Sen tähden pidä tämä sääty sinulle ja sinun lapsilles iankaikkisesti. Ja koska te tulette siihen maahan, jonka Herra teille antava on, niin kuin hän sanonut on, niin pitäkää tämä palvelus. Ja koska teidän lapsenne sanovat teille, mikä palvelus tämä teillä on, niin teidän pitää sanoman: tämä on Herran pääsiäisuhri, joka ohitse meni Israelin lasten huoneet Egyptissä, koska hän rankaisi egyptiläisiä ja meidän huoneemme vapahti. Niin kansa maahan kumartain rukoili, ja Israelin lapset menivät ja tekivät niin kuin Herra Moosekselle ja Aaronille käskenyt oli. Aamen. Vietämme siis pääsiäispäivää, pääsiäisjuhlaa, jonka keskeinen sanoma on se, että vapahtaja Herra Jeesus Kristus on ylös noussut voittajana kuoleman haudasta. Se merkitsee, että me saamme toteutuneena katsella sitä, mitä vanhan liiton matkamiehet lupauksen sanassa uskoivat. Sitä lupausta ja sen täyttymystä me katselemme pääsiäisenä, jonka Jumala lupauksen sanana antoi syntiin langenneelle ihmisparille, vaimon
siemen on rikkipolkeva käärmeen päähän. Jumala, kun Jumala oli sanallaan luonut kaiken olevaisen ihmisen, hän katseli ja totesi, että kaikki oli hyvää. Siis Jumala luo hyvää. Kuitenkin myöskin sinne paratiisiin, missä ei ollut kuolemaa, ei murhetta, kaikki oli hyvin, tuli käärme, synti käärmeen muodossa. Ja tämä asetti Eevalle ja Aadamille sen tunnetun kysymyksen, sanoiko Jumala todella niin? Eeva ja Aadam lankesivat syntiin, mutta Jumala ei hylännyt luomaansa ihmistä, vaan antoi sen lupauksen sanan Kristuksesta, jonka äsken mainitsin. Siis Eeva ja Aadam eivät lähteneet kirottuina paratiisista, vaan he uskoivat tämän evankeliumin sanan, jonka Jumala heille oli julistanut. Tämä lupauksen sana kantoi uskosta uskoon vanhan liiton matkamiesten sydämissä. He tekivät niin kuin tässä tekstissäkin sanottiin, että kertokaa tästä teidän lapsillenne, kun he kysyvät. Tämä luettu teksti tuo esille, miten Jumala toteuttaa suunnitelmiaan, hoitaa omaa kansaansa, kirkastaa sitä, että hän on kaiken luoja. Hän on luvannut omistansa pitää huolta ja luo jälleen kaiken täydelliseksi Jeesuksessa, Kristuksessa, siinä uhrissa, jonka hän antoi syntiin langenneen ihmissukukunnan edestä. Siksi mekin Kristuksessa saamme elää todeksi sen, että Jumala on hyvä, hän on hyvä luotuaan ihmistä kohtaan, tahtoo häntä lapsenaan hoitaa ja varjella. Siksi meille aina osoitetaan seuroissa pääsiäisen voittajaa, Herraa Jeesusta Kristusta. Ja tämä tapahtuma, jonka luin, oli yksi tällainen keskeinen asia sillä taipaleella, jota Jumalan kansa teki aikanaan matkaa, jossa Jumala kirkasti taas kerran sitä, että miten hän on toimiva ja mitä tämä lupauksen sanan täyttymys merkitsee ihmisille. Muutama sana siitä, miksi tuo israelinen sukukunta, hebrealaiset, tai miten me sen nyt ilmaisisimme, oli tuolla Egyptissä. Muistamme, että Abraham Jumalan kehotuksesta lähti kaksoisvirtojen maasta kohti päämäärää, josta hän ei tietänyt, mihin se oli tuleva.
Tätähän hebrealaiskirjeen kirjoittajaa katseli ja sanoi, että uskon kautta Abraham teki niin. Hän luotti Jumalan sanaa. Hän piti totena sen, mitä Jumala oli luvannut. Jumala johdatti hänet Kanaanin maalle, luvatulle maalle, ja siellä hän vahvisti tämän liittonsa Abrahamille useamman kerran. Sinun jälkeläisiäsi on oleva enemmän kuin tähtiä taivaalla, enemmän kuin hiekan jyviä meren rannalla. Tämä tarkoitti sitä, että niitä, jotka uskossa ovat Abrahamin lapsia, he ovat Abrahamin jälkeläisiä, niin kuin mekin tänä päivänä uskon kautta katselemme tuota Abrahamille annettua lupausta ja liitymme siihen ketjuun, jossa Abraham ja hänen jälkeläisensä olivat matkalaisia taivaan kotia kohden. Abrahamille syntyi Iisak, Iisakille Jaakob ja niin edelleen. Ja Jumala vahvisti aina, minä olen Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala. Tämä oli se sanoma, joka kulki kansan keskellä. Se oli uskon saarna. Jumalan sanat ovat totta. Hän on luvannut siunauksen ja elämän. Mutta Jumalan kansallakin on täällä ajassa koettelemuksia, kärsimyksiä, vaikeuksia. Luvattuun maahan tuli nälänhätä. Ja muistatte sitten, miten Jaakob lähetti poikansa Egyptiin hakemaan ja ostamaan viljaa. Sitä ennen kuitenkin toiset veljekset olivat myyneet Joosefin sinne orjaksi, ja Jumala johti niin, että Joosef pelasti tämän Egyptin nälänhädältä, ja Egyptissä oli viljaa. Jumala siunasi ja toteutti suunnitelmiaan tällä tavalla. Ja näin sitten Jumala johti sen, että Jaakobin suku siirtyi nälänhätää pakoon sinne Egyptin maalle. Ehkä tässä voi ihan lyhyesti todeta sen, mitä Raamattukin puhuu Abrahamista, ja myöskin tässä yhteydessä voimme puhua tästä Israelin lapsista, että on hyvä muistaa, että hekin olivat pakolaisia, muukalaisia. Mooseksen kirjoissa jossakin todetaan, että näistä, että muistakaa, että tekin olette olleet pakolaisia, ja kehotettiin pitää huolta niistä, jotka sillä hetkellä olivat samanlaisessa asemassa. Siinäkin on jotakin opittavaa varmasti myöskin meille kaikille, kun me katsomme tätä aikaa ja maailman kansojen elämän vaiheita. Jumalan suunnitelmiin kuului sitten todella tämä, että Jaakobin suku sinne Egyptiin asettui, ja niin kuin sanotaan, he olivat kaiken kansan suosiossa. Olihan Jumala Joosefin kautta osoittanut voimansa ja valtasuuruutensa ja pelastanut Egyptin kansan ja samalla sitten oman luvatun kansansa. Nyt sitten näihin tapahtumiin, joihin tämä tekstimme liittyi, noista hetkistä
oli kulunut yli 400 vuotta. Jotkut Raamatun tutkijat erilaisiakin aikamääriä antamat, mutta täällä Mooseksen kirjoissa puhutaan, niin voidaan laskea tällainen aikamäärä 430 vuotta. En muista tarkalleen, kuinka suuri se Jaakobin suku oli, kun he muuttivat sinne Egyptiin. Oliko se 780 henkeä? Ja he saivat asuttavakseen hedelmällisen Goosenin maan. Ja tuosta kansasta oli sitten tullut suuri kansa. Ja kun he sitten lähtevät sieltä Egyptistä, niin sanotaan, että heitä oli 600 000 miestä ja vaimot ja lapset sen lisäksi. Jumala on historian Jumala ja kansojen Jumala. Hänellä on omat suunnitelmansa. Olen kyllä pohtinut sitä, tälle minun pohdinnalleni ei sinänsä sille näkökulmalle löydy Raamattua ja Raamatun selitystä. Ja voi olla turha kysymyskin, kun olen pohtinut sitä, että mahtoiko se kuulua Jumalan alkuperäisiin suunnitelmiin, että Israelin kansa noin pitkäksi ajaksi jäi sinne Goosenin maakuntaan, Egyptiin, yli 400 vuodeksi. Lähinnä tätä olen peilannut sellaisen ajatuksen kautta, että nythän tuolla Egyptissä kävi niin, että kun he saivat tämän Goosenin maakunnan asuttavakseen, Jumala siunasi, että Faarao tällaisenkin osoitti heille hedelmällisen alueen ja siellä oli ulkonaisesti hyvä olla. Maa kasvoi hyvin ja sanoisimmeko nyt näin, että siellä oli hyvä tai korkeakin elintaso mitattuna sen ajan mittapuilla. Mutta näyttää siltä, että tuon hyvän ajan, ulkonaisesti hyvän ajan keskellä myöskin tapahtui se, että monet unohtivat sen, että mikä oli se maa, jonka Jumala oli heille luvannut. Se luvattu maa, jota kohti Abraham uskon kautta oli lähtenyt vaeltamaan. Oliko niin, että ne ulkonaisen elämän tarpeet ja niiden tyydyttäminen pikkuhiljaa saivat sellaisen sijaan sydämessä, että monien sydämeltä elävä usko hiipui. Tämä on tällainen ajatus, jolle sinänsä en löydä Raamatusta, että siellä nyt näin todettaisiin, mutta siinä voi olla meille itse kullekin myöskin pohtimisen sijaa ja ajatusta, kun ajattelemme meidänkin aikaamme, vaikka monet ovat ahtaallakin elämässään taloudellisesti, niin kuitenkin Jumala on siunannut isiemme maata äärettömän paljon monella tavalla. Kuitenkin tämä on hyvä maa asua. Ettei tämän kaiken hyvyyden keskellä unohtuisi se, että me olemme muukalaiset matkalla sitä päämäärää kohden, jonka Jumala on asettanut ja josta Timo Velikin äsken puhui ja kyseli. Sitten siellä Egyptissä kävi näin, kun tämä Israelin kansa tai hebrealainen suku kasvoi siellä suureksi kansaksi, niin faaraot alkoivat pelätä, että tämä voimakas kansa voi vaikka tehdä vallan kaappauksen. Siitä tuli tällainen poliittinen rasite siellä Egyptin keskellä. Ja näin sitten nämä faaraot alkavat kuormittaa erilaisilla töillä, orjuuttaa hebrealaisia. Ja silloin
näiden vaikeuksien keskellä siellä monien mielissä ja sydämissä aivan kuin viriää se kysymys, että onko tämä meidän maamme? Onko tämä se maa, jonka Jumala lupasi Abrahamille, Iisakille ja Jaakobille, että meillähän on toinen kotimaa? He alkoivat kaivata sinne. Voimme tietysti myöskin tuollaisella kuvainnollisesti ajatella sitä, että kun mekin olemme matkalaisia täällä maan päällä, puhutaan synnin korvessa kulkemisesta tai millä kuvalla halutaan sanoa, ja kuitenkin myöskin tällainen hyvyys meitä piirittää, niin meille saattaa käydä myöskin niin, että tämä keskeisin kysymys, tärkein kysymys meidän elämässämme jää aivan kuin taustalle. Ja käy niin kuin Timo-veli tuossa sanoi, tämän maailman keskellä, kun kysytään pitkä perjantain ja pääsiäisen merkitystä, niin ihmiset vastaavat, että se ei merkitse yhtikäs mitään, paitsi sitten tällaista perinneruokaa ja niin edelleen. Mutta kuitenkin tämä myöskin osoittaa, että siellä hebrealaisen kansan keskuudessa oli elävä usko säilynyt. Jos se oli välillä ollut suitsevan kynttilän kaltaisena tai pienenä kynttilän loisteena, niin nyt se alkoi siellä ihmisten sydämessä elää ja he alkoivat toisillensa puhua ja ennen kaikkea he rukoilivat Jumalaa. Rukoilivat Jumalaa, että hän johdattaisi heidät takaisin sinne luvattuun maahan. Ja tämän tehtävän Jumala antaa Moosekselle ja Aaronille. Nyt kun Mooses ja Aaron menevät sitten Faaraon luokse sanomaan, että Faaraon pitäisi nyt päästää kansa lähtemään. Siinähän oli ensimmäisen vaihe se, että he halusivat mennä 3 päivän matkan päähän korpeen uhraamaan, niin silloin Faarao näin vapaasti sanottuna tulkitsi sen ja halusi sanoa, että se on vain tällainen halu laiskotella, pitää vapaa päiviä, että hän lisäsi sitä työn kuormaa vielä entisestäänkin. Mutta sitten kun Mooses ja Aaron sinne taas menivät, niin Faarao kysyi myöskin sitä, että mikä on sellainen Jumala, jota minun tulee totella? Se varmasti on myöskin monien tämän päivän kysymys. Mikä on sellainen Jumala, jota minun tulee totella? Mikä on meidän vastauksemme? Se on se Jumala, joka sanallaan Kristuksessa on luonut kaiken olevaisen, sen yllä pitää, on elämän antaja ja myöskin sen päättäjä. Ja tämän Jumalan eteen kaikkien Jumalan luotujen ihmisten on kerran astuttava ja tehtävä tili omasta elämästään. Jumala loi ihmisen iankaikkisuus olennoksi. Tämä yhteys syntiin lankeemuksessa katkesi, mutta Kristuksessa Jumala loi kaiken uudeksi. Ja me julistamme tätä ihmeellistä evankeliumia, että kenenkään ei tarvitse elää erossa siitä Jumalasta, joka on kaiken luonut ja tahtoo pitää luomastaan ihmisestä hyvää huolta. Vaan Kristuksessa meille osoitetaan pääsiäisen aurinkoa, kuoleman ja synnin voittajaa, jonka kautta me saamme katsella sitä, että se on totta tässä ja nyt, että Herra Jeesus Kristus on keskellämme lupauksensa mukaisesti pyhän hengen kautta.
ja vakuuttaa, että juuri tämänkään ajan keskellä ja juuri siinä, missä olet, siinä elämän tilanteessa, sinun ei tarvitse jäädä epätoivon alle murehtimaan, vaikka olisi tullut vikoja ja virheitä, ollut tottelematon, sinulle osoitetaan Herraa Jeesusta Kristusta ja luvataan, että hänen nimessään ja veressään saa uskoa kaikki synnit anteeksi, rauhaan, iloon ja vapauteen asti. Tällainen Jumala on meillä, joka tahtoo lapsistaan pitää huolta ja kerran viedä perille taivaan kotiin. Ja tämän hän on tehnyt mahdolliseksi poikansa, Herran Jeesuksen Kristuksen kuoleman ja ylösnousemuksen kautta. Kun me tämän sanoman uskomme, me pääsemme perille taivaan kotiin. Se merkitsee myöskin sitä, että Jumalan lapsi Jeesuksen nimessä ja veressä on synnit anteeksi. Jumalan lapsi saa olla turvattuna joka hetki omassa elämässään, kun saa katsella lapsen tavoin, että minun elämäni on taivaallisen isän kädessä. Ja ne lupaukset ovat vahvat, kun Jeesuskin sanoo, että kukaan ei voi teitä riistää minun isäni kädestä. Mutta Faarao ei totellut tätä Jumalaa. Hän lisäsi kuormitusta ja sitten Mooses ja Aaron ilmoittavat, että Jumala antaa tällaisia koettelemuksia, vitsauksia egyptiläisille, jotta se pehmittäisi tämän Faaraon sydämen. Ja toki Jumala ilmoittaa Moosekselle ja Aaronille, että ei se Faarao tottele näitä vieläkään. Täällähän mainitaan nämä vitsaukset. Vesi muutetaan vereksi. Jumala lähettää valtavan määrän sammakoita. Sitten kolmas vitsaus on valtava määrä täitä sinne egyptiläisten keskyyteen ja turilaita ja niin edelleen. Ruttotautia ja niin. 9 tällaista hyvin vakavaa koettelemusta tulee egyptiläisten kohdalle. Ja Goshenin maassa on rauha. Mutta joka kerta, kun sitten nämä vitsaukset ja koettelukset loppuvat, niin Faarao toteaakin, että minä en päästä kansaa lähtemään. Silloin Jumala ilmoittaa Moosekselle ja Aaronille, että nyt tämän 10. koettelemuksen vitsauksen jälkeen Faarao päästää teidät lähtemään. Ja Herra sanoi Moosekselle, mene Faaraon tykö, sillä minä paadutin hänen palvelijansa sydämet tehdäkseni nämä minun ihmeeni heidän seassansa. Ja että sinä ilmoittaisit sinun lastes ja lastes lasten korviin, mitä minä tehnyt olen Egyptissä, ja minun ihmeen, jotka minä tein heidän seassansa, että te tietäisitte, että minä olen Herra. Ja näin Mooses ja Aaron toimivat, ja Israelin kansalle sitten Jumalan ilmoituksena Mooses ja Aaron tuovat tämän sanoman, että Egyptin maan lävitse on kulkeva kuoleman enkeli, joka surmaa jokaisesta kodista, mutta myöskin eläinten esikoisiin asti, siis esikoiset. Tämähän tuntuu äärettömän pahalta ja julmalta asialta, että näin Jumala toimii. Ja kuitenkin, vaikka me emme sitä ihmisjärjellä ymmärrä, että
Jumalan suunnitelmat olivat tämän kaltaisina. Se kuitenkin osoittaa myöskin sen, että miten synnin seurauksena on kirous ja kuolema, niin kuin siitä Raamattu todistaa. Mutta tähän sanomaan sisältyi toinen puoli. Voisimme sanoa, että jos tämä oli se lain puoli, niin sitten tulee tämä evankeliumin puoli, joka tässä kohdistui Jumalan omaan kansaan. Tältä kuoleman enkeliltä saattoi suojautua ja pelastua. Ja nyt sitten Mooses ja Aaron sanovat israelilaisille, ottakaa itse kukin itsellensä karitsa, se joka perheen isäntä on karitsan joka huoneelle, vaan jos yksi huone vähän on karitsaa syömään, niin ottakaa kylänsä miehen kansansa, jotta joka likin hänen huonettansa on, ja niin monta tulisi, että voisivat karitsan syödä. Ja tässä sitten on tärkeä se, mitä tässä sanotaan, että millaisen tämä karitsan tuli olla. Ja karitsan pitää teille olemaan virheettömän ajastaikaisen oinaan. Karitsoista eli vohdista pitää sen ottamaan. Eli virheettömän, sellainen, joka oli täysin terve. Sitten tämä piti syödä sillä tavalla, että se piti tulella kokonaisena paistaa. Veri piti ottaa tallelle ja sen huoneen, missä oltiin, sen molemmat pihtipielet ja huoneen oven päälliset piti sivellä verellä. Ja edelleenkin, että pitää sinä yönä syömän lihaa tulella paistettuna ja happamattonta leipää katkerain ruohoin kanssa pitää heidän sen syömän. Seuraavaksi päiväksi ei pitänyt mitään jättää. Ja sitten vielä tällainen tärkeä asia, että teidän pitää olemaan vyötetyt kupeista ja kengät jaloissanne ja sauva kädessänne ja pitää sen syömän niin kuin matkaan kiiruhtavaiset. Se on Herran pääsiäinen. Tältä uhrilampalta, karitsalta, ei myöskään pitänyt luita rikkoa, kokonaisena paistettava. Kun me sitten katselemme Uuden liiton aamun tapahtumia Golgatalla, me näemme, miten tämä kaikki toteutuu niin kuin se esikuvallisesti tuolla Egyptissä tapahtui. Eli Jumalan viaton karitsa, Herra Jeesus Kristus, uhrattiin meidän edestämme. Miten Jumalan vihaan tuli poltti hänen sydäntänsä, niin että hän joutui huutamaan, Jumalani, Jumalani, miksi minut hylkäsit? Hän oli sekä koki olevansa Jumalan ja ihmisten hylkäämä. Tämä kaikki meidän tähtemme. Mutta tässä myöskin toteutui se, mitä Johannes Kastaja katselee Jordan virralla, kun hän osoittaa oppilailleen ja muille, katso Jumalan karitsa, joka pois ottaa maailman synnin.
siis maailman synnin. Kerta kaikkinen sovitus ja lunastus, täydellinen Jumalan teko, lahja, jonka saa uskolla omistaa. Entä sitten, jos siellä oli joku sellainen Israelin kansan jäsen, joka sanoi niitäkin siellä sitten matkan varrella oli ennen ollut ja sitten siellä korpivailuksen aikana, jotka myöskin kyselivät sitä, että puhuuko Herra vain Jumala vain Mooseksen ja Aaronin kautta. Tämä Mooseksen ja Aaronin saarnahan oli uskon saarna. Jumala toteuttaa, Jumala toimii, hän antaa uhrin. Ja mitä piti tehdä? Aivan järjen vastaisia asioita, merkitä verellä oven pihtipielet ja kamanat. Ja kuitenkin sinä yönä, kun kuoleman enkeli kulki Egyptinmaan lävitse, kaikki ne, jotka olivat sellaisissa huoneissa, jotka oli verellä merkityt, niin niihin huoneisiin ei kuoleman enkeli tullut. Tässä on kuva, rakkaat matkaystävät, veljet ja sisaret, siitä, että kun mekin ja meidän sydämemme on aivan kuin merkitty tämä veren merkit ja me uskomme tämän taivaasta lähetetyn evankeliumin, että Jeesuksen nimessä ja veressä saa uskoa synnit anteeksi, se on sellainen merkki, joka kestää elämässä ja kuolemassa. Kuoleman enkeli kulkee ohitse. Meillä on elämä Herrassa Jeesuksessa Kristuksessa, joka on voittanut synnin ja kuoleman. Tämän uhrin äärelle, missä me tänä päivänäkin katselemme Herraa Jeesusta Kristusta voittajana, Israelin kansa Egyptissä kokoontui ennen kuin he lähtivät sille matkalle, jonka Jumala osoitti. Yötetyt kupeista, kengät jalassa, sauva kädessä, pitää sen syömä niin kuin matkaan kiiruhtavainen, se on Herran pääsiäinen. Se on kuva myöskin siitä, että Jumalan kansa on matkalla. Se on pääsiäisen kansaa. Jumalan kansa viettää pääsiäistä joka päivä, koska ristille ylennetty kuoleman ja synnin voittaja, Herra Jeesus on meidän uskomme perusta. Uskon kautta me turvallisin mielin saamme tehdä tässä ajassa matkaa. Sitten tässä luetussa tekstissä sen lopussa oli tämä maininta, että pidä tämä sääty sinulle ja sinun lapsillesi iankaikkisesti. Uuden liiton kansa viettää pääsiäisjuhlaa toteutuneena Jumalan kansan juhlana. Me emme enää kokoonnu uhrilampaan ympärille, vaan meidän uhrilampaamme, Herra Jeesus Kristus, on noussut taivaaseen isän oikealle puolelle, mutta hän on luvannut, minä olen teidän kanssanne joka päivä maailman loppuun asti. Hän elää ja vallitsee valtakunnassaan ja on seurakuntansa keskellä täällä maan päällä. Ja tämä Jumalan lasten joukko, Jumalan seurakunta julistaa myöskin tätä voiton sanomaa tämän ajan keskellä. Kenenkään ei tarvitse jäädä synnin ja kuoleman voittajaksi, voitettavaksi, vaan jokainen, joka tahtoo tulla uskosta osalliseksi, turvata siihen, minkä Jumala on pojassa, Herrassa Jeesussa Kristuksessa tehnyt, hän saa uskoa, että se on totta. Hänenkin kohdallaan. Valtakunnan evankeliumissa pyhän hengen kautta
Jokaiselle rauhaa kaipaavalle julistetaan, usko turvallisesti, synnit anteeksi, Jeesuksen nimessä ja veressä, rauhaan, iloon ja vapauteen asti. Mutta tässä oli myöskin tässä tekstissä erityinen velvoite vanhemmille, kun teidän lapsenne sanovat teille, mikä palvelus tämä teillä on, niin kertokaa, miten tämä on Herran pääsiäisuhri. Rakkaat matkaystävät, me elämme sellaisen ajan keskellä, että sellainen sana kuin kiire, mitä se sitten tarkoittaakin itse kunkin meidän elämässä, kaikki ne seuraamuksineen tahtoo täyttää meidän aikamme ja elämämme. Miten tärkeää on se, että me pysähtyisimme kaiken ikäiset, mutta ennen kaikkea myöskin katselisimme näitä rakkaita lapsia ja nuoria. Taivaallinen vanhin, hyvä paimen on antanut tehtävän. Myöskin opettaa heitä tuntemaan se Jumala, taivaallinen Isä, joka pitää heistä huolen, joka on heidän luojansa ja joka tahtoo, että he pääsisivät kerran perille taivaaseen. Tämä on suuri ja tärkeä tehtävä, että isät ja äidit ja me kaikki holhaisimme näitä pienempiä, muistaisimme, että tähän aikaan Jumala on antanut meille myöskin paljon sellaisia toimintamuotoja, jotka auttavat meitä tällä matkalla. On päiväkerhot, pyhäkoulut, raamattuluokat. Ja miten tärkeää, että me tulemme seuroihin Jumalan sanan äärelle. Siinä taivaallinen Isä kattaa juhlapöydän, tahtoo ravita taivaantien kulkijat. Emmehän väsy, rakkaat matkaystävät, veljet ja sisarat, pitämästä huolta niin pienemmistä kuin suuremmista, että tämä Jumalan kansan kokoontuminen saisi olla arvokas ja tärkeä asia ja olisi aivan kuin meidän ja kotiemme ykkösasia. Kun Jumala kattaa ruokapöydän, me olisimme valmiit tulemaan sen äärelle. Rakkaat matkaystävät, tälläkin hetkellä, kun me katselemme pääsiäisen aurinkoa Herraa Jeesusta Kristusta, hän tahtoo valaista jokaisen teidän sydämenne ja lämmittää valollansa ja rohkaista, että ole hyvässä turvassa, veljeni ja sisareni, synnit saa uskoa anteeksi, Jeesuksen nimessä ja veressä, rauhaan, iloon ja vapauteen asti. Jumalan kansalla, Jumalan ohjauksessa ei ole mitään hätää tämän maailman keskellä. Uskon kautta me voitamme ja pääsemme perille. Näin saamme jäädä Jumalan ja hänen armonsa sanan haltuun ja sanomme Sionin laulun tekijän sanoin, armon voima meitä kantaa, kunnes pääsemme taivaaseen. Aamen.